Vuonna 2009 Charlie Schmidtin Bento-niminen kissa soitti koskettimia YouTube-videolla. Videosta tuli valtava viraalihitti ja sitä on tuijotettu netissä kymmeniä miljoonia kertoja. Spokanessa Washingtonissa asunut Bento on nyt kuollut, sen omistajat ovat kertoneet. Bento oli kuollessaan vasta 9-vuotias, aivan alkuperäisellä, vuonna 1984 kuvatulla ja myöhemmin nettiin laitetulla Keyboard Cat-videolla esiintyi kuitenkin Charlie Schmidtin Fatso-niminen kissa, joka kuoli jo vuonna 1987. Smith päätti nostaa Benton Fatson mantteliperiäksi ja Cat Dobleksi vuonna 1984 kuvatun videon noustua valtavaan suosioon. Temppu onnistui, ja Bentosta tuli kissajulkkis, joka esiintyi luukmattomilla nettivideoilla ja jopa televisiomainoksissa. Bentosta tehtiin nettiin myös kaunis tribuuttivideo, näet sen alkuperäisen Keyboard Cat-videon alta, RIP Bento.